Enpäs kuole vielä tänään, en tietenkään, en kiusallani. Eivät kiurutkaan saavu talveen, eikä tyhjää hammastahnaa kannata 4. kertaa likistää. Niitä on selvyyksiä. Mitä oli tehnyt väärin tai sanonut pahasti? Syyllinen, syyllinen, syyllinen. Häpeä, häpeä, tuomio. Jo tässä kuvassa Iiris tekee päätöksen. Vaikka kaikki muu katoaisi, jää kauneus. Voin jutella tytön kanssa missä ajassa ja milloin tahansa. Vain pieni merkki ja yhteys aukeaa.